bändin hakuilmoitus. Mä haluaisin perustaa bändin. Tarvitsin siihen soittajia. Tässä on vähän tämmösiä alkujuuria perustettavalle bändille. Tahtoisin perustaa bändin. Haluaisin semmosia niinku rentoja tyyppejä, semmosia, jotka vois tulla mulle hyvin läheisiksi. Ihan että vaikka tunnetaan jo, jos tunnetaan jo, niin ilmoita itsesi minulle, niin perustetaan bändi. Se olisi aika hauskaa. Ja tää on ihan tosissaan tehty bändin hakuilmoitus. Tarvitsin myös nimen mun bändille. Ja mä mielellään tekisin niinku semmoista yhteistyötä bändissä, ettei se olisi vaan niinku mun bändi, eli Oona ja kumppanit, vaan niinku yhteistyökumppaneita, työkavereita, ryhmä. Tärkeintä olisi, että muut on rentoja. Mäkin olen semirento. Tyylilaji ei oo vielä rajattu. Musiikki voisi olla aika kevyttä. Ei mitään kovin raskasta ja ehkä räpähtävääkään välttämättä. Semmoista rentoa ja smoothia ja semmoista mukavaa, helposti kuunneltavaa musiikkia ja just silleen omaa musiikkia. Sitten ehkä myöhemmin voisi tehdä jotain covereita. Tai sit vois aloittaa covereilla ja sitten vähän silleen. Itse oon tehnyt vähän biisien alkuja. Sitten ehkä tehdä jotain stemma-laulanta-juttuja. Monipuolista kuitenkin. Ei hirveän rajattua musiikkia. Mä itse tykkään tosi paljon suomalaisesta musiikista. Semmoinen voisi olla ihan kivaa. Mä haluaisin kokeilla yhdessä kirjoitusta, musiikin tekemistä yhdessä. Se vaikuttaa ihan hauskalta. En oo koskaan kirjoittanut kenenkään kanssa sopiva määrä bändihenkilöitä. Soittimilla ei sinänsä hirveästi väliä. Mä soitan kanteletta ja haluan myös laulaa. Ajattelin ainakin jonkun perkkasysteemin voisi tarvita. On ehkä bassosysteemiä. Ja mä toivoisin semmosia soittimia ja semmosia instrumentteja ja semmoista niinkun, mikä sopii kanteleen kanssa yhteen. Ja toivoisin, että henkilöt ois avarokatseisia ja avoimia niin kuin muille ehdotuksille ja toivottavasti myös semmosia oma-aloitteisia ja innostuneita ja haluaa myös tehdä itse, on itse luovia ja tekee itse ehdotuksia ja omia sävellyksiä ja omia tuotoksia. Bändin jäsenet ehkä olisi jostain Keski-Suomen alueelta tai sitten valmiita matkustamaan Keski-Suomen alueelle, koska siellä mä lähinnä asustelen ja vietän kaiken aikani. Niin olisi tärkeää, että päästä treenaamaan ja treffaamaan ja tekemään juttuja yhdessä, ettei tarvitsisi hirveästi säätää niiden tapaamisaikataulujen kanssa. Ja ei haittaa, jos oot jostain muualta kuin Keski-Suomesta. We'll make it work. Vaikka sitten Skypen tai minkä tahansa avulla. Nykyään on niin helppoa olla yhteydessä toisiin. Joten let's go. Let's try do it. Ehkä joku 4-5 max ihmisiä. Jopa 3 saattaa riittää. Olisi ihan meidän bänditoiminta olisi vakavasti otettavaa, mutta myös sitten kuitenkin aika semmoista rentoa ja pidettäisiin kivaa. Rentoa ja aikaansaavaa ja sitten oltais kaikki inessä siinä jutussa. Tehtäis vakavissaan. Musta olisi kivaa, ettei se meidän hengaaminen ja ajanvietto ei olisi pelkkää sitä bänditoimintaa, vaan voisi just silleen hengata muuten vaan. Tehdä illanviettoja, viettää muutenkin tutustua, jos ei tunneta. Ja voidaan tutustua vaikka tunnettaisikin, mikä siinä. Mä oon aika avoin ideoille ja uusille ihmisille ja biiseille ja oikeastaan kaikille saa esittää toivomuksia ja ehdotuksia ja mitä vaan. Tehdään heti kaikki tosissaan ja mä tykkään musiikista. Toivottavasti säkin tykkäät.
ei ole mitään erityismieltymyksiä, eikä mulla ole mitään semmoista, mitä mä vihaisin. Mun mielestä on tärkeää, että bändin kanssa keikkaillaan. Ja haluan ehdottomasti keikkailemaan. Itse en tiedä hirveästi keikkailusta, tai keikkojen myymisestä, tai keikkojen hankkimisesta. Mutta mulla on lähipiiriä, mulla on suhteita. Mulla on ihmisiä, jotka osaa neuvoa, joten niiltä voi hyvin kysyä apua. Ja jos sä tiedät jotain ja osaat keikkojen hankkimisen, niin se on kans hyvä plussaa. Pidän siitä. Ja tule ehdottomasti mukaan. Jos sä kaipaat bändiä tai haluat perustaa bändiä, niin tässä sulle oiva tilaisuus. Vaikka meitä olisi vain 2, niin mä uskon, että me pystytään siihen yhdessä. Mä oon tosi innoissani tästä ja perustan bändin vaikka itekseni, jos ei ketään ilmoittaudu. Voit joko laittaa viestiä Facebookissa, Twitterissä, Instagramissa voi laittaa viestiä tai sähköpostilla voi laittaa mulle viestiä. Periaatteessa missä vaan somessa. Jopa täällä. Mä luulen, että YouTubeskin varmaan ehkä voi laittaa jotain viestiä. Mä laitan mun sähköpostin ja Instagramiin ja Snapchatin. Snapchat. Ollaan yhteydessä. Jotain kautta. Perustetaan bändi. Tuu mukaan. Jee. Mä alan kuulostaa ihan joltain TV-ihmiseltä tai... Mä vaan haluan bändin, mä haluan soittaa musiikkia, mä haluan tehdä musiikkia yhdessä. Tehdä juttuja yhdessä. Infot löytyy alapuolelta näkyillään. Morjens!